Yes. Ja, Ding. Ja, da habe ich einen guten Papa aus dem Kasten. Yes, yes. Mennään narulle. See? Yeah. That's right. That's right, mate. Rodimies bassonsa. Käskö nauhoitun? No, mitä sanot? Mutta nyt kun toi piano oli taas nyt. Noin, niin tossa oli jo niin kuin jotain niin. Järkeä. Joo, se on niin. Vitsi, kyllä mekin ollaan paljon rihaa. Lähteekö se nyt? Lähtee. Ei vittu, sä saat tän biisin tuolla bassolla. Vittu, mä vedän tuolla toisella. Mun on pakko staffa venaa ulkona, vittu. Oikeesti? Joo, joo. Sano, sille tulee tsekkaan. Joo, joo, sanot. Sillä on kiire. Kiire. Joo, sillä on kiire. Vittu. Arta. Eksipuli diskobakkeri on ihan vittu. Kari on vetänyt sille keikalla. Niin, se on jo. Mut siinä on eri kielet kyllä. Se on eliksiltä, on vähän kirkkaalta. No okei. Okay. Mut kyllä mä uskon, että se on vaihoin sen kielet. Miks mä pidän tätä pohjaa? Tulis kaverista laitin tosta pois. Hei basso! Emme varo sitä, se on kiinni styrkkarissa se fiulta. Sinne meni basso vittu. Ei vittu. Masari lähtee tosta seuraavaksi. Yks jämä soitti tästä pöydästä. Ei kautta kuin pari kanavaa, jos tinkii jostain ovea kädestä. Kyllä mä sitten enää Sipuli, piniäit. No vähän helpottelen.